Il gol di Pretao, 7-3. Del gol che potrebbe amaramente spezzare le gambe alla meta Catania. In questo modo che però ritorna subito. Setzt sich durch, aber dann fangen die Finnen den Ball ab. Ghost to ghost, supera tutti. A tu per tu. Jetzt Sopolicke! Mit der Nummer 33. Lähtee harauttamaan Pretao ja Pretao riistää. Nyt on Akalla vaarallinen vastaisku. 3-2 vastaan. Pretao jakaa Futsal 1-0 johtoon. Juuri kuin sanoin, Aka Futsalin numero 33. Luottoniemi jälleen pallossa Pretaolta kovaa vääntöä Savikkoa vastaan. Nyt Pretao saa pallon, pääsee kääntymään ja nostaa pallon alakulmaan. Loistavasti tehty maali Pretaolta. Pääsee sinne 1-1. 1-1 TPK Kaarelle ja pitää siellä TPK pelaaja Veeti Savikon takana ja kääntää siinä itsensä vetopaikkaa. Chippaa vielä pikkukivasti sinne takakulmalle ja näin Aka. Pretao veto menee pomppivana maalille. Pallo Kankaalle. Kangas lähtee vetämään. Pretao paikassa ja Pretao iskee. Aka 1-0 johtoon. Aka brasilialainen pohjapelaaja Pretao ukottaa pallon maalin verkoille. Se veto savolaisen torjunnasta maalin eteen. Ja Aka johtaa 1-0. Tärkeä maalia. On kyllä. Se vetoa hakee siinä nyt on tyhjä maali ja näyttääpä sille, että Pretao kyllä rokottaa sitten tosta ja 1-3. Tuo vaara tuossa on. Tuo vaara siinä on, että nyt lähti savolainen rohkeasti hakemaan maalia edustalle. Siellä oli kyllä hyvin miehiä, mutta Karat jää siitä sinipainalle ja Pretaolta Pääsee Vuottoniemi läpi. Korhonen yksin puolustamassa. Ei auta, Pretao tekee. Siinä aukesi Sovo todella helposti. Hyvin pelattu. Pretao maalin tekijä ja näin. Minuutissa Aka siirtyy johtoon. Siinä Kaarina antaa hieman painetta. Pulkkinen, nimenomaan Niko Pulkkinen. Pretao ja homma kaunis maali Aka Futsalilta. Nimi mieleen Aka Futsaliin. Täksi kaudeksi siirtynyt Pretao laittelee pallon yläkulmaan. Koko nimeltään Joao Pedro Teixeira de Jesus Pio eli Pretao on maalin teossa. Ja tuulettaa villisti kauden avausmaaliaan. Pallossa Rautiainen. Rautiainen pääsee nyt viemään. Siinä on paikka ja siellä on maali. Kaunis maali. Saa löytää hänen tiedosti ja Pretao näyttää. Savikolle pelataan, Savikko ottaa haltuun, lähtee laukomaan, Pretao liukuu 6 metrin liuun ja silti saa Pretao löytyy sieltä pitkällä syötöllä Kankaalla. Olisiko tässä tavalla väliväri vaikea nähdä taas. Mutta meidän nähty Viisala vastaan. Ripakova hakee sinne Porteville pystyy, mutta Pretao